Hello. Today we are in the Aura, going to little bit summer trip to the archipelago with my wife and maybe 5 days trip. Little bit go tenting, enjoy nature and maybe swimming in the sea. Yeah. Kolme cowboyta ratsastaa hevosillaan kaupungista pois. Kaksi miehistä hymyilee, mutta kolmannella on kyynel silmässä. Hän ei oo oikean cowboy, niin ystävänsä hänelle sanoivat. Hän ei oo oikean cowboy, jos naista ei voi saada mielestään. Kolme cowboyta leiriytyy hopeisen kuun loisteessa. Kaksi miehistä unen saa, mutta kolmas ei voi silmiään ummistaa. Hän ei oo oikean cowboy. Yeah, we are now in the Brandö, in the islands of Åland, and we came to swim a little bit here and we tried to find a camping place, but there was fucking lots of these ticks that try to suck your blood, and then they also have this very dangerous disease that they carry, so we had to leave there and we found lots of these ticks around our body, so that was not a nice place to camp. So fucking kärpänen perkele. So then we just left this place and came to swim. Now try to find a better place to camp. Hän on opetellut rakastamaan, hän on vailla koulutusta. Siksi arvostelijoissaan aiheuttaa pahennusta. Ne häntä piikittelee, mutta hän sen kestää kyllä. Hänen rakkautta tee, hän pitää sitä yllä. Onko väliä sen, hän minne menee yöksi? Hän sai ammatiksi rakkauden, mutta ei tee sitä työksi. Minkälaisen kohtalon saa hyvä mies ja hyvä nainen, ihminen joka on rakkauden ammattilainen. Ihmissydän ajoittain kasvaa naavaa taikka kaarnaa. Hän rakastaa vain. No.
arrived to the Parainen and we found this agriculture festival that happened to be today in the city center, and it was pretty nice.